Sulla ei ole lupaa klikata pois tästä videosta. Haluat katsoa koko videon ja tykätä videosta. Jätät jonkun kivan kommentin videolle. No niin, nyt kun mä oon saanut teidän huomion, niin tänään me kuunnellaan Jusu distrackkejä. Muistatteko te sen ajan, kun ihmiset teki vielä distrackkejä toisistaan? No joo, en mäkään. Ja by the way, jos sä tunnistat mikä peli tässä gameplayssä on, niin sä oot alfa. Päivän ensimmäinen Jusu distrack on meidän kaikkien rakastaman Anttu Boyn tekemä kipale nimeltä Jusu the Hellari distrack. Pistän ihan semmoseen pieneen nippuun ja heitän seinään niin kovaa, et susta ei jää edes mitään läikkää. Kuuluu vaan plätsiltä katoa. Toivotaan, että mä en joudu kuseen tämän copyright-musiikin takia. Tosiaan Anttu Boy tuli yksi yö meidän Discord-puheluun ja käski sanoa, että mä hakkaan sen. Ja totta kai me mun vanhaa kamerusta Anttu Boyta autetaan videon teossa. Anttu Boylta irtoaa kyllä aina yhtä hyvät riimit ja fiksut servaukset. Ja tässä oli Anttu Boyn tekemä Jusu distrack. Tälle annetaan ehdottomasti arvosanaksi 10/10. Kiitos tästä Anttu Boy. Seuraavaksi katsomme jo aika vanhan distrackin. Mä oon aika varma, että näitä distrackkeja oli tubessa musta joskus paljon enemmän, mutta mä en ainakaan löytänyt niitä. Jusu rap. Jo biisin ensimmäisistä sanoista kuulee, että nyt on tulossa pelkkää priimaa. Kuule nyt Jusu. Luulet olevas joku maailman paras, vaikka se on mä. Meitsi on nyt absoluuttisesti tuhottu ja 100% servattu. Muistakaa, että jos te joskus teette distrakin, on tärkeää muistaa pistää toi Vegasin vakioajastin tonne oikeeseen alanurkkaan. Fuck you boy. No huuhuu. Jusun pitää roustaa. Fuck you boy. Taas mä sen sanan sanon, vaikka minä osasin muutakin tässä habit sanoa. Tässä biisissä ehkä suurimpana ongelmana on se, että se on niin hiljainen, että sitä hädin tuskin kuulee. Niin kuin mä oon nostanut tätä volumea vielä editoinnissa, mutta sitä ei silti meinaa kuulla. Aika härö. Mistä homo paska? Tämän suuren servauksen jälkeen meidän lempi rap-artistimme on vaan hiljaa. Kelatkaa, kun toisitte vaan biisissä hiljaa. Onks tässä kaikki... Ei ehkä. Jatketaan. Eipä jatkunutkaa. Bumsike vauva. Kuule mä en sua enää jaksa. Sä luulet olevas joku Jaska. Tällä servauksella tarkoitettiin juuri sinua Jaska. Eikö tämä rappi olisi jo tässä? Tälle suurelle taideteokselle annan 10/10. Hyvä distrack. Nyt siirrymme seuraavaan ja illan viimeiseen distrackiin. Mutta ennen sitä, mun videoista usein otetaan klippejä ja niitä postataan TikTokiin. Eli jos sä oot nähnyt jonkun Jusu TikTokin, niin pistä mulle siihen linkki vaikka, en mä tiedä, IG Dire, Snapchat, joku mistä mä näen sen. Mä sitten katselen niitä videolla. Kiitos! You're gonna get roasted! Edellisen distrackin ongelma oli se, että se oli liian hiljaisella, mutta tän distrackin ongelma on se, että se on aivan liian kovalla. Tämä Jusu distrack on siitä uniikki, että siinä ei sanota yhtään mitään. No ok, mä vähän valehtelin. Siinä lopussa kuitenkin sanotaan näin. Tämä oli ihmiskunnan ensimmäinen kontakti ulkoavaruudesta tulleeseen elämänmuotoon. Jos joku osaa puhua alienia, niin mä haluaisin mieluusti jonkin sortin tulkkauksen tästä äänähdyksestä. Mutta kuitenkin, tilatkaa kanava, niin saataisiin 2021 100K täyteen. Hei hei kaikille!